Tervepä terve, se on Taikuri ja Riku Pärtelä. Terve, lauantai-päivä, vettä tulee kuin aisaa, joten olemme sisällä nauttimassa erinäisiä alkoholijuomia ja olemme viihdyttäneet itseämme, ei sillä tavalla, vaan YouTuben kautta katsomalla näitä nyt kovassa nostessa olevia Dad Jokes-videoita, missä kaksi tyyppiä kertovat lyhyitä vitsejä, suomeksi puujalkavitsejä toisilleen ja kumpi nauraa enemmän on hävinnyt. Joten innostuttiin sitten etsimään itsekin internetistä tavaraa eli vitsejä. En tiedä mitä hän on etsinyt, hän ei tiedä mitä mä oon etsinyt sieltä. Me ollaan vaan höytetty itsekseen eri sohvilla etsiä näitä juttuja. Lähdetään kisaamaan. Meillä siis on tänään my BFF Tero täällä näin. Ja ei tässä nyt sen kummosempaa. Katsotaan vaan tämmösen tylsän lauantai-illan ratoksi tämmönen hauskuutus. Toivottavasti teillä on hauskaa, mä tuot meilläkin on hauskaa. Ei meillä mitään rajaa silleen itsestä on, mutta sehän sitten nähdään kohta. Mut joo. Mä varmaan vaan ottaa. Sä voit aloittaa. Okay. Missä on tilastollisesti eniten juutalaisia? No. Ilmakehässä. Miten Vesa Keskinen saa niin paljon naisia? No. Tuurilla. Millain on köyhän miehen viaka? Kerro. Vaimo hakkuu pystyy. Minkälaisia alushousuja Eino Krön käyttää? Ikivihreitä pannuja. Naurumerkinnät. No, se. Mitä banaani sanoo toiselle vibraattorille? Mut se aikoo syödä! Mikä on kauhein asia, kun löydät rannalta kasan kuolleita vauvoja? No? Speedot eivät pidä stond. Oi. Mitä ero sillä on? Mittaako kuumen kainalosta vai persistä? Makuasia. Niin, se on. Tiesitkö, että 80% naisista suutelee silmät kiinni? Sen takia raiskaajien löytäminen on niin hankalaa. Miksi sarvikuonolla on sarvi? Muuten se olisi vain kuono. Miten vauvan saa pois tehosekoittimesta? Pillillä. Mä ajattelin lusikkaa, mutta se on. Milloin viimeksi annat naiselle kukkia? Ei haittaa, mä annan sille eilen porsliinisen siemen. Kyllä sitä porsliinisia siemeniä esille, mitä ei pussilisen siemeniä. Niin, joo. Mikä on pahempaa kuin löytää puolikas mato omenasta, jota olet juuri haukannut? Holokausti. Mä ajattelin, että tämä on sellainen. Miksei Hollywoodissa ole kukkia? Sylvester Talonen. Ukki ja mummi pelasivat tennistä ja ukki hävisi. Mitä tapahtui viikon päästä? Ukki löytyi kuolleena. Selvä. Nauroit. Niin, siis no. Se, ole hyvä. No niin. Mut se ei tuli tälle näin vaan ihan miten. Mistä tietää, että hevoset tykkää pizzasta? Ne on aina salamina paikalla. Arto. Haluat? No niin. Mitä hiimän joi päivällisellä? No. Piimän! Vittu! Tiesi, että tuo tulee ottaa. Onko siellä itkemään saada? Tiedätkö, mikä on napajäätikön seksikkäin eläin? Stringiliini.
Vittu, ei saa nauraa omille jutuille. Mitä totesi sirkusjohtaja taustellessaan karhunsa perässä? No? Otsoni aukko on suurentunut. Aika hyvä. Otsoni? Joo, mä ymmärrän. Älä, ei tarvitse selittää yhtään enempää. Mitä huutaa, jos näet, että teidän telkkarille ei ole pimeässä? Put it down, nigga! Mistä äänekäs kissa tunnetaan? No? Mausta. Mausta? Ynnolta! Pörkele! Mitä muslimia et sano, kun jättäessä lapselle päiväteen? ISIS tulee hakemaan. ISIS. No. Miksi Dingon jäsenet? Dingon ymmärrät varmaan. Miksi yhtyeen Dingon jäsenet juoksivat kaupan keksihyllyjen välissä? No? Niillä oli levoton tukhimo. Ei, tää on paska, mitä mä nauraan ja olin vittu tollaselle. No mistä sokea laskuvarjo hyppää tietää, että maa lähestyy? Siitä kun opaskoiran naru löysi. Tiedätkö, mikä on sairasta? No? Kun poika on tullut äitinsä. No. Ah, kyllä! Ei! Ei! En naura! Vittu, toi on sairas! Mä oon aina metsin. No perkele, näytti nyt siltä, että tasapeli. Ai voi. Ai vittu. Elikkä tälle sit varmaan joskus pitää tehdä sudden date. Nyt ei tällä videolla jaksa tai edes ehdi tehdä samanlaista, mutta mä toivon, että teillä oli hauskaa. Tässä oli kokoelma äärimmäisen paskoja, sairaita ja ehkä hyviäkin vitsejä. Ja palataan huomenna taas jonkin muun videon parissa. Kiitoksia Terolle, kiitoksia teille katsomisesta ja nähdään huomenna. Se on moro.